Minun tää. Minun hanskata jossain. Niin vitsi kun minä on ottanut parempia kenkiä, mulla on vaan nää lenkkaat. Mulla jää tykot jalkaan. Nyt kun niin nostetaan niitten säkkien kanssa puita ylös. Joo. Onko se alhaalla ketä? Siellä ei ole vielä, mutta kunhan nyt huilaatte, niin osa menee alas ja kantaa niitä sinne. Joo. Niin osa menee, mutta ollaan, että se rakennetaan. Joo. No metallimiehiä melkein kaikki. Joo. Niin tiedetään mitä tehdään. Eihän täällä kuulunut mitään. Joo. On ihan... Mitäs Halovatin pommeilla? Joo. Et se varmaan, että se on joku LSP tai joo. Kanava 39 ja OM. Selvä. Entäs kukas sillä on 690, 696, 612, kellä NMTtä? NMT 6. Ei se näköjään teuttere voi tulla. Hei, onks NMTtä kellään? Mulla on puhelinnumero tullut. Minkä takia työ nyt ton otitte ylös? Se on 96, 96, 6. Joo, no se ei kuulu nyt tähän. Ei tarvi No jätkät lopetti vissiin tästä nyt. Joo. Se on tästä nyt. On ne jossain. Millä puolella ne täällä on? Hyvä tisku on 50. Pitää olla perkele lähemmäs 100. Kyllähän näitä tulee vielä. Eikä oo mitään kirjattu kahteen kertaan. Joo, hyvä. Joo, oliko siellä jollakin tänne tutkimusasemalle päin asiaa? Hämeenlinna. Joo. Siellä on valmiina. Ai Hämeenlinna. Siinä on pääkusoodi. No sinuthan täällä luetaan erittäin hyvin ja signaali on melkein 11 täällä, että mitenkäs tää sinne päin? Kello on noin ja me ollaan vielä täällä. Aikataulu. Se on 19 minuuttia yli 10. Meidän pitää alkaa kunnioittaa hyökkäystä. Se on eka. 523. Posti numero 13 111. 13 111 ja Hämeenlinna 12. Joo. Oliko siinä? Kutsu vielä ja sitten Kusojuomaa tarkistetaan toi muuten, että PL25, Kaino. ei kun PL523, Onko siinä kusojuomaa tuossa kannessa? 111. Pistä lämpiämään siinä osalla. No tää on tätä Voikkaan puolta ja sanotko vielä sen kutsun, niin saadaan ylös. Lähetään sinne, niin siihen pääsyy. Se tossa pysyy lämpössä. Joo, anna vielä se kutsu. Mikä? Ei saanut selvää. Eli häly 11. Hämy. Häly. Joo, selvä, nyt te saat. Laitat tuo siihen osanin päälle ja ei muuta kuin virtaskaa sinne alle. Niin se lämpiää vähän aikaa niin noin. Onko se lämmin? Ei se lämmitty ole, mutta että... No, siinä on osa, niin se kun nappaat valot siinä. Kysytäänkö täältä? Kysytäänkö täältä? Vinkuuko on täällä? Ei se sama linja. Gabrielin kanssa on jo ollut. On. Kolibri 2 ei ollut. Se on viltsi kolkkii. Ei, mutta eihän mä sen kanssa, jos vilkku se... Yhteydessä on kyllä.
Eikö se? Ei vaan se parempi. Könnelän tie. Könnelän tie. Könnelän tie. Könnelän. Teerillä vähän kirjoitusvaikeus.